Hei hei! Se on Nallemies, Rickard Filkuun, täällä näin. Joo, nyt ei ole Nallemiestä pieniä ajakaan näkynyt. Minä olen pikkasen ollut pahoilla teillä. Ei ollut fiilistä tehdä oikein videota. Ja sitten tuli tuommoinen chanssiiski tuohon noin elämään. Ja sitten piti ruveta punnittelemaan, että tartuuko chanssiin kiinni vai enkö. Eli voisiko nyt sanoa näin, että universumi antoi minulle mahdollisuuden. Ja sitten minun piti punnita sitä, että tartuuko siihen mahdollisuuteen vai en. Ja kyllähän minä tartuin sitten lopulta ja sain hankittua uuden projektin itselleni. En tiedä kuinka järkevää se on, että ostin taas uuden projektin, kun entisiäkin on nurkat täynnä, mutta tämä on mielenkiintoinen projekti tämä. Ja jos tämän saa tehtyä valmiiksi, niin tästä sitten pahimmillaan saa kyllä omansakin pois sitten kuitenkin. Mutta mennään katsoa. Mulla on tuossa pian video siitä, että millainen projekti. Mennään katsomaan. No niin, tässä se on. Nallemiehen uusi projekti. Joo, tällainen vihreä. Joku torojuuso on sen ajanut mettään ja tämähän on hienosti AMG, niin kuin näkyy. C63. Jotainhan tuolta puuttuu. Sieltä puuttuu puskuri. Se on mennyt huitsan vittuun. Tänne on tullut pientä kolhua. Joo. Varsinaisesti ei oikein ole. Tai yhtään noita AMG-vanteita ei ole enää ollenkaan. Ja tuolla etupäässä, niin sieltähän on vähän, niin kuin näkyy, niin sieltä on vähän tukivarsia poikkia. Siellä on hammastangon tai raidetangon pää on poikki ja tuo levy on kokonaan haljennut tosta noin, että siinä on vähän hommaa. Se on myös iskenyt tonne aika lujaa, että kyllä sitä autoa varmaan joutuu autorobotissa vetämään jonkun verran, mutta tässä on nämä etupää osat, niin mä nyt jo tuon uuden ehjän puskurin tilasin tuolta. Alankomaista, että tää saadaan kyllä kuntoon ja valot ja konepelti saadaan Tanskasta kun tilattua vaan. Niin. Ja noi peilit on tuolla niin kuin näkyy, niin nehän on kummallakin puolella paskana, että mutta ne nyt saa tuolta romparilta aika edukkaasti, ettei niillä nyt sinällään ole mitään. Ja nämä ovet saa ilmeisesti romparilta kanssa aika mukavasti, että sekin on mutta noi AMG-osat, mitä tässä on, niin ne on semmosia, että kurkataan tonne noin. Täällähän tämä saksalaisen muskeliauton moottori sitten on tällainen näin. Täältäkin puuttuu vähän yhtä sun toista. Joo. Mutta kyllä se varmaan tästä pikkuhiljaa rakentelee kuntoon. Niin saadaan tehtyä. Ja jos olette tilanneet kanavan, niin tämän auton rakenteluhistoriaa sitten, kun sitä rakennetaan kuntoon, niin mä menen tänne suojaan, kun täällä sataa vähän. Niin sitten, kun tätä rakennetaan kuntoon, niin pikkuhiljaa sitten aina päivitetään tänne
tänne Nallemiehen sivulle, että miten me on edistytty. Tosiaan täällä on tää oikea takakulma, niin se on ainut, mikä on ehjä rengas, alkuperäinen ehjä rengas ja alkuperäinen ehjä ripustus. No kyllä tuolla etupäässäkin on ripustus kunnossa, mutta sieltä on toi vanne, niin kuin tuosta kattoo, niin toi vannehan, tuostahan puuttuu, niin tuosta vanteesta puuttuu puole, että se on lyönyt tosi lujaa tonne noin, että täällä on ajettu valtavaa vauhtia jonnekin jorpakkoon. Joo, mutta tämmönen projekti, että jos jotain kiinnostaa, niin kannattaa ruvetakin seurailemaan sitten Nallemiehen kanavaa. Joo, ei siinä mitään. Semmonen se on. No niin. Semmonen. Vihreä AMG. Joo, tää tosiaan on sama auto, mikä on näkynyt jossain Carsvit Robert teki siitä esittelyn silloin. Siitä on nyt jo varmaan vuosi aikaa, kun se teki siitä esittelyä. Ja tää on se sama auto ja kyllä mä sitä silloinkin katsoisin, mutta siinä oli niin kauhean hinta siinä autossa silloin, että ei ollut mitään säänsiä ostaa sitä, mutta nyt sitten sattuneesta syystä se oli sen verran halvempi hinta, mutta nyt siinä on tietenkin tekemistäkin sitten, että joo. Kyllä sitä varmaan mielenkiintoinen projekti tulee, mutta katsotaan nyt sitten, että mitenkä Nallemiehen käy siinä. Siinä sitten, että saa projektin kuntoon. Kyllä mä oon katsellut kaikki nuo varaosat suurin piirtein, että mitä saa mistäkin. Ja melkein kaikki varaosat on silleen kartoitettu, että tullaan saamaan kyllä tavalla tai toisella sitten hankittua, mutta tietenkin siinä on sitten se, että siihen menee aika paljon rahaa, että mitenkä sen projektin loppuun vieminen sitten, missä ajassa se saadaan loppuun vietyä, niin se on sitten eri asia. Ei mulla siinä mikään kiire ole, kun siinä ei ole kilpiä nyt ollenkaan, ei siitä mene mitään rahaa, että se voi tuossa pihalla maata ihan rauhassa. Siitä ei mene yhtään mitään rahaa. Ei edes seisontamaksua mene. Seisontamaksua niin, eli seisontavakuutusta ei mene edes siitä autosta, että siinä mielessä se on niin kuin helppo projekti, että aina kun tekee jotain, niin sitten se maksaa, mutta tai hankkii jotain, niin se maksaa, mutta jos ei tee mitään, niin ei se mitään maksa. Ei se mitään maksa sitten, mutta tietenkin siinä olisi kiva saada se mahdollisimman äkkiä kuntoon. Kyllä mä semmoiseen olen varautunut, että siinä varmaan pari vuotta menee, kun sen kanssa pikkuhiljaa tekee töitä, että ei mulla riitä aika siihen, että mä tekisin sen niin kuin urakkatyönä äkkiä valmiiksi. Eikä mulla riitä rahat sitten siihen, että mä veisin sen tuonne Mersu-firmaan ja sanoisin, että pistäkää pojat kuntoon, että pikki on auki. Siihen ei löydy varaa. Se on liian kallis leikki, sitten semmoinen homma, mutta joo, ja nyt sitten kun tämmöinen erikoinen projekti nyt tässä sitten pyörähtää käyntiin, niin sitten tehdään niitä muita projekteja sitten kanssa samalla sitten jonkin verran, mitä nyt aikaisin kerkkii ja katsotaan, mitä sitten tehdään, niin varmaankin sitten osa porukasta niin
luulisin, että on mukavaa sitten seurata. Toivottavasti on mukavaa seurata sitten, että mitä se nallemies siellä puuhaa sitten milloinkin mitäkin projektia. Joo, mutta tää on nyt tällainen filmi. En mä tiedä, ei mulla tähän filmiin varmaan sen enempää ole mitään sanomista muuta kuin, että laittakaa tilaukseen tuolta noin ja laittakaa peukkua. Ja sitten voitte käydä Richard Feelgoodin biisejä kuuntelemassa suoratoistopalveluissa ja Spotifyhin voi laittaa tuota seurantaa sitten Richard Feelgood, niin sitten se algoritmi nostaa meikäläisen biisejä sitten tota näille algoritmin listoille soimaan sitten enemmän. Et mitä enemmän on seuraajia, niin sitä enemmän nostetaan biisejä sitten. Ja se vaikuttaa sitten aina siihen, että kuinka moni sitten löytää ja kuuntelee sitten niitä meikäläisen biisejä. Nyt se olisi ihan hemmetin tärkeää, että saataisiin mahdollisimman paljon kuuntelijoita, että saataisiin Mersu-projektin kassakuntoon. Niin, täytyy olla kuuntelijoita, että saadaan kassakuntoon. Ja sitten olisi tietenkin hyvä, kun olisi tilaajia täällä YouTuben puolella tarpeeksi, että saataisiin tännekin sitten mainoksia laittaa. Ja nyt ei vielä saa laittaa mainoksia, että sitä kohti mennään nyt sitten. Joo. Mutta kiitos, kun katsoit tämän filmin ja jatketaan Mersu-projektia ja sieltä on jo osia tulossa, että niistä sitten raportoidaan myöhemmin. Että nyt Nallemies sanoo vaan, että moikka moi!